Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa Amerikkaan! Chicago! Iso noin 6 miljoonan ihmisen kaupunki, missä minä, Linde ja Jaajo ollaan reissussa. Reissussa ollaan 4 päivää, eilen käytiin katsoa NBA-peli, mikä oli meille molemmille elämän ensimmäinen. Ja tänään puolestaan on kaikkien aikojen isoin päivä, nimittäin tänään mennään katsoa NRiä. Vastakkain tänään Chicago Blackhawks, sekä Carolina Hurricanes. Ja hei, on ollut nätti! No on kyllä. Äijälle iso kiitos, sä oot täällä vetänyt meitä oikeesti niin sun englannin kielellä taidoa, sä oot hoitanut meille Ubereita. Lindekaa kun ollaan reissussa, niin homma menee aina silleen, että yleensä Linde tykkää katsoa ravintoloita ja Linde aina tykkää tilaa meille parhaat kyydit ja taksit. Tänään ja tällä reissulla meillä on kyllä ollut herran apostelija mukana, niin ravintolavastuu on jäänyt kyllä mestarille ja mä oon hoitanut kyytipuolia, että Escaladin ja Orinjan. Kyllä, eli pikkunapostelija Arttu Lindeman ja isonapostelija Jaajo Lindeman. Ja meitsihän on vähän tämmönen niin kuin... Mä oon tämmönen vähän niinku, mitä mä nyt sanoisin? Showman, playboy, motherfucker. yhtään kaljaa ei ole vielä tänään juotu, mutta varmaan kohta sitten, päivä ensimmäinen. Mä oon kerran aikaisemmin käynyt Jenkeissä, me oltiin vuosi sitten Linden kanssa Portlandissa, ja Portlandi on tämmönen aika paljon pienempi mesta kuin Chicago, ja siinä sai vähän semmoista Amerikka-makua siitä, että millaista olla Jenkeissä, mut nyt niinku mä oon saanut oikeesti semmosen kunnon maistiaisen, että millaista on niinku olla Amerikassa, koska sitähän puhutaan aina, että kaikki on isoa, niin kyllä me ollaan niinku isoja annoksia syöty, isoilla autoilla menty, ja päästään vielä kattoo niinku oikeesti ihan kärkipään urheiluun. Sanotaanko, että mäkin on vähän tämmönen niinku NR-nörtti, niin ihan tämmöset pienet asiat, kuten vaikka se, että pääsee kuulemaan maalitorvet livenä, niin venaan erittäin isosti. Tästä reissusta on myös tullut 360 videoita, eli tämmösiä virtuaalivideoita, missä sä voit elää meidän kanssa, niin mä laitan tonne alas linkin, mistä sä voit käydä kattoo näitä meidän videoita. Virtual Travel-nimisestä palvelusta nämä kaikki videot löytyy, ja siellä on tosi hauskaa matskua. Me ollaan siellä käyty syömässä ja funny-shopeissa ja vaikka ja missä. Ai että. Mut nyt jatketaan matkalla. Kesä oli kukkai. Kote seudolla dollariin. Näin se oli jotenkin tolla. Tuolla Chicagon sain. Aika hyvä, eli tonne kuin. Joo, drive through pharmacy. No, mitä se meinaa? Täällä on hoitaja. Ei, kun se meinaa sitä, että tässä on apteekki ja sä voit, tuossa on autokaista tuossa apteekissa. Oikeesti? Sun ei tarvi nousta autosta, kun sä haet lääkkeet tuolta apteekista. Kuinka leija? Melatoniinit voi käydä hakemaan. Kato, tossa. The Carryman. Oh. Sieltä puuttuu vain yksi Lindeman sisällä. Joo, ja Park Collyman. The Carryman. On ihan asiallinen näköinen ruokapaikka siinä. Tosta olisi päältä saisi toimista, olisiko Virtual Travelerin uusi toimista? Kato, Jaajo hei, tohon mesta. Jokainen kaupunki, missä oli 100 000 ihmistä, niin siellä on aina irkkubaari. Ja sä tiedät, sä saat aina sitä, mitä sä haluat. Siis sille, mitä sä tilaat. Mene sisään, siellä on kylmää juomaa, lepposa hyvä tunneemi, puusisustus, aina. No, mutta se on tunneemallinen, se tuo henkeä, se tuo henkeä. Nyt me ollaan saavuttu tähän Chicagon niin jonkunnäköiselle ostoskadulle. Siis tää on niin katu, mistä löytyy kaikki kaupat. Joku mestari soittaa sorvea siinä ja tosta löytyy Starbucks. Jengi sinne ilmeisesti jonottaa uuteen kahvilaan, kuten näette. Paljon on porukkaa. Paljon on jengiä. Okay. Hello. Happy lining though. Yeah. Hi. Exactly. Never Starbucks? Yeah, it's a new Starbucks. Okay, and today open. We're open. Okay, nice to meet you. I'm from Finland. Okay. Yeah. It's Chicago is good. Yes. Hello, me camera. Hello. Next Starbucks. Let's go, guys. Come on! Hands up, put your hands up! Siinä nähtiin jo amerikkalaiset ihmiset jonottaa tällä hetkellä uuteen Starbucksiin. Ja jonossa oli myös 3 sotilasta, ketkä meinas käydä mun kimppuun, kun mä tuossa vähän meni heittää leuka Friendit kahvila. Suosittu TV-sarja Friendit kahvila, missä pyörii tällä hetkellä Friendit tuo sisälläkin. Mut ei tää mikään oikee Friendit kahvila, mutta täällä on sisustus tehty samanlaiseksi. Hello! Se mikä on hienoa huomata, mikä huomaa, kun täällä Jenkeissä ollaan, niin ihmiset aina vilkuttaa ja heiluttaa. Ja niinku ei missään nimessä sujostele. Mitä tapahtuu? Sun pitää ostaa tätä. Tää takki on sun. Star Wars! Ai että, siinä nähdään nuori Luke, Leia, Vaderi. On hieno takki. Tai onko tää leviksi joku yhteismallista? Oh. Homma nimessä, että kakkospäivä lähtee tästä käyntiin. Sanotaan näin, että kuitenkin tänään kaikki paukut on meidän lätkässä. NBA oli eilen hieno kokemus, mutta kyllä tänään tullaan näkemään vielä. Mulla on lätkä jätki.
Kyllä. Päästään tänään oikeesti näkee nähillä matchi. Kyllä. Sä kävit jaa ottaa tota päivän toisen suihkun. Kyllä. Pitää aina välivältää vähän freshi. Okei. Okay. Ja mulla on myös moikkaa Lauri Markka, mä haluan sitä hyvälle. Just näin. Ja mitä se tekee, jos sä meet suihkuun? Tekeekö se vähän höpötit? Kyllä se tekee höpötit, jos se on tarpeeksi kylmä suihku. Koneen lähdetään moikkaa siis tosissaan Lauri. Ja sen videon voitte itse asiassa käydä katsomassa Linden kanavaa. Linden tekee sinne spektaakkelimaisen pätkän, niin käykää sieltä väijymässä. Ja kuten sanoin, niin alhaalla löytyy linkki, niin kaikki meidän 360 videot, ne löytyy sitten tuolta alhaalta. Ai ettien, että voin sanoa, että tällä hetkellä on hyvin innoissani, nimittäin takana näette Chicagon United Centerin paikan, jossa Chicago Black Horse pelaa kotiottelunsa. Ja meillä on NHL-ottelu nimeltä Chicago Black Horse vs. Carolina Hurricanes aivan käsin kosketuksen päässä. Nimittäin peli alkaa 1.5 tunnin päästä. Ja mä pääsen todistamaan mun parhaan kaverin Arttu Lindemanin kanssa mun elämän ensimmäistä NHL-peliä livenä. Sulla on tullut jotain faneja, pitäisikö sun käydä kysyä, what is the feeling? Totta kai mä käyn kysyä, mikä fiilis. Tää on siistiä puita. Hello guys. Sorry, I mean YouTube star from Finland and you feeling? Today game, what you feeling? We're gonna take a dub against Carolina. Yeah, what you favorite player? Kane. Happy birthday to Kane. Happy birthday Patrick Kane today night, let's go! Eli tänään kuten kuulitte, niin fanit tällä hetkellä on hyvin fiiliksi siitä, että tänään joukkueen 28 numero Patrick Kane, kaksinkertainen Stanley Cup voittaja viettää syntymäpäiviään. Jos muistan ulkoa, niin Kane täyttää tänään 31. Jos muistanut oikein, mutta näin se on, joten jengi tulee olemaan fiiliksissä tänään. Numero on 88, niin se voisi olla ehkä sitten. Hei, hyvin muuten kovin. No Linde, mikä fiilis eka NHL-peli livenä niin kuin jenkeissä? Sähän olet muuten käynyt katsoa Suomessa World Series ja Global Series onneksi ja nyt Tukholmassa. Suomessa eka niin oltiin silloin Sassa ja Patepeli Chiga on hyvä matsi. Joo. Nyt tää Ruotsin peli niin oli sitten Tampa-matsi, oli mielenkiintoinen Tampa-Buffalo. Joo. Ripa Ristolainen oli Isäntäällä kerran siellä. Ja tänään sitten nähdään, että millaista tulivoimaa tarjoilee meille Sebastian Aho, Teuvo Teräväinen. Ottelu ennakossa ihmeteltiin, että pelaaks haula, katsotaan toivottavasti Erkki pääsee pelaamaan. Ja sitten tietysti oma puolustuspään kova luuta Olli Määttö, joka ei ole vastannut meidän Instagram-viesteihin. Opa mikä homma. Onneksi Teukka tulee moikkaa pelin jälkeen. Tulee, ehdottomasti. Mut myös tulivoimaa meille tää reissulla on tarjoillu ennen kaikkea Nokian uusi 7.2 puhelin. Näillä puhelimilla me ollaan Lindekaa tehty reissusta paljon somepostauksia. Kyseessä on siis Nokian 7.2 puhelimissa on 3 erilaista kameraa ja 48 megapikseliä. Ja joka kuukausi päivittyy uusi Androidin käyttöjärjestelmä, mikä on todella fresh juttu. Mut tiedätkö mikä on freshin Nokian juttu? Se on suomalainen hyvä brändi. Kyllä, joten kannattaa käydä tsekkaamassa. 3,5 hutti. Ei ole kallis puhelin ja sanotaanko näin, että hintaa nähden, niin pystyy suorittaa niin duunijuttuja kuin vapaa-ajan juttuja puhelimella. Mitä ikinä sitten duunikseen tekeekään puhelimella. Meidän reissun tarkoitus tänne Chicago, kun me lähdettiin, me tultiin tänne tuomaan Nokia 7.2 puhelin Lauri Markkaselle, Chicago Bullsin pelaajalle. Siitä löytyy video mun kanavalta. Jos sä olet mennä tsiikaamaan, miten me päästiin tapaamaan Lauria, miten se tapaaminen meni ja mitä läpi siihen heitettiin. Esimerkiksi monet Jordanit Lauri Markkasella on. Niin käy katsoa ihmeessä se väitsin video. Lauri on Nokian puhelin ja brändi lähettiläs, me käytiin heittää Laurille phone handu ja nyt päästään sitten nauttimaan samalla tähän. NHL-kokemus. Ollaan Chicago Funny Shopissa. Mä kävin äsken tosta isommasta hakemaan tämmösen Adidaksen teknisen painon. Tää maksoi suunnilleen 100 €. Tää oli ehkä vähän semiliian kallis, mutta ei se mitään. Ja eilen me vedettiin Bullsin punaisilla huppareilla. Me vähän niinku piti olla tiimihupparit tänään kanssa tähän matsiin, mutta ei se mitään. Siinä on Linde-huppari ja lähdetään sen jälkeen etsiä meidän paikkoja. Tää on hieno, joo, tää on haippi. Yhdysvallat! Ensimmäinen erä on takana ja Carolina johtaa vierasjoukkueen 0-1. Pakko kyllä sanoa, että mitä ton ensimmäisen erän tossa aisti, niin kyllähän niin kun se mitä tässä on odotettu, että millainen tää ottelutapahtuma on, niin kyllä tää on paljon sitä vastannut. Ensinnäkin alkushow oli ylivoimaisesti ainoin alkushow, mitä mä oon ikinä missään nähnyt. Äänentoisto, visuaalisuus, aivan omaa luokkaansa, pelaajafiilistelyt, millä tuotannolla on tehty noita erilaisia pelaaja-esittelypätkiä täällä NRissä. Se on ihan huikealla tasolla, se oli kunnossa. Carolina 0-2. Älytön rannelaukaus. Maalintekijä oli hetkinen, sä muistat varmiin. Joo. Mikä fiilis muuten? Hyvä. Haitko popcorn? Joo. Kävin täyttää. Tää maksoi 10. Tähän saa vielä himaata hyvin. Tää on tämmönen kovaa muoto. Tähän saa nimet riikkiä. Jep, just näin. Me kannetaan. Erittäin hyvä meininki. Jaa joo, mikä fiilis? Mä oon onnellinen teidän puolesta. Mä huomaan, että kuinka
hieno juttu taas teille, niin mä oon onnellinen ja iloinen, mä oon voinut tarjoa teille tän setin. Kiitos Jaa, ja me ollaan haaveltu kaikki nää vuodet NHL pelistä ja nyt se on täällä. Nyt se on tässä. Just tää, meillä on vielä vika erä jäljellä. Let's go Black Hawks! Let's go Black Hawks! No niin, tässä se on, eli basaa pelkkää kanaa. Täältä päät löytyy pikkasen niinku jotain sipulia tai vastaavaa. Paljon valkosipulikastiketta. Mutta muuten tää on siis kauhea kasa kanaa. Tämmöstä niinku samanlaista kuin se siipiä. Ja erittäin tulisella kastikkeella. Lähetään maistamaan. Yes, kanaa. Neljä kautta viisi. Todella hyvää. Ei tän parempaa settiä voisi olla. Ja se mikä täällä on hienoa, että täällä on tosi laajasti kaikkea safkaa mahdollista saada. Chicago teki kaksi maalia 30 sekuntia. Kuunnelkaa tätä huutomyrskyä, tää on aivan sairasta! Joukkue on herännyt! Let's go up! No niin, nyt homman nimi on se, että peli on siis päättynyt 4-2. Karolana voittaa tänään ja siinä tuli Chicago pari maalin päähän, tuli aika paljon fiilistäkin halliin, mutta ei. Tällä hetkellä me ollaan katsomassa erittäin erikoinen meininki. En tiedä, että ketä tulee morjestaan, mutta ollaan täällä muiden ihmisten seassa. Ja kot me nähdään kaikkien aikojen tähtiä. Joo joo, todellakin. Oikeesti, jos Ahoja Teräväinen tai jompikumpi heistä tulee moikkaa meidän. Ihan huikea juttu. Toivotaan. Spektakeli. Voi sanoa, että paiskataan yläfemmat siinä kohtaa. Todellakin. Hei jätkät, mulla on semmonen kysymys. Aina kun peli loppuu, niin nyt vaikka vieras paikkakunnan, niin mitä tapahtuu heti pelin jälkeen? Siis tuleeko tonne niinku mediaa poppii? Kuinka nopeasti te ootte niinku vapaittajan duunipaikalla? Heti tulee media kuppi ja jos sattuu hyvää päivä, niin joutuu varmaan vastaamaan kysymyksiin siinä medialle. Ja nopein kama pois ja yleensä joku reeni, punttireeni heti pelin jälkeen ja suihkuu ja sitten tulee tapaan ne. Okei. Mulla osalta ainakin aina hirveä puntti pelin jälkeen siihen ja auta liikkuu. Erittäin kova. Duuni pitää tehdä jatkuvasti. Hei oikeesti iso kiitos ajasta kun tulitte moikkaan meitä. Tää on mulle ja Lindelle kova juttu, me ollaan äijän isoja faneeni. Lähtekää te himaan voittopelin jälkeen, niin me lähdetään yö. Hei, kiitos äijät. Vittu jotka mikä kuuluu! Moikkaamassa Sebastian Ahoa ja Teuvo Teräväistä. No niin, TikTokki. Viihdyttäjäoppaan merkityskohteessa, se on huomattu, mutta mikä on viihdyttäjäoppaan fiilis? Siis viihdyttäjäoppaan fiilis on vaan semmonen, että niinku, me ei ikinä Suomessa tulla ymmärtää sitä, että kuinka isoja tähtiä noi on. Oikeesti me käytiin äsken tuolla tappelemassa niinku oikeesti 50 ihmisen kanssa. Päästiin tapaa Sebe Ahoa ja oikeesti Teukka Teräväinen. Mahtavia jätkiä, kiitos tosi paljon. Linde, mikä fiilis? Mulla on ihan sanakuvaamaton fiilis. Mä tuun muistamaan tän reissu ja nää päivät koko mun lopun elämään. Siis Jaajo on ollut ihan mahtavaa tavata äijä, tutustuu jääpää. Jaajo, I love you, man. Ja Lauri, jotenkin miten se otti tila haltuun ja miten ystävällisiä jätkiä noikin on. Ja ihan siis, ihan käsittämätöntä. Kiitos, että tsiikatte videoita, että tällaiset reissut on mahdollisia. Just näin. Panekaa peukku ylös, panekaa alas kommentointi ja me nähdään seuraavassa. Se on moro! Moro! Kama Chicago!